Suomen pukuvuokraamossa katsomassa, jos me löydettäisiin jotain ihania mekkoja. No lähinnä varmaan Helenalle. Mulle tulee joku frakki tai joku tämmönen. Mennään katsomaan, Helena ei löytänyt mitään. Jotain ihanaa voi kun ois. No huhhuh. No onpa aika kuule Misu. Pyörähdä. Mut ajattele tää punaisena. Ai perhana. Siis sama malli. Tässä on aika Mun on pakko hiplata hei vähän näitä. Joo. Tässä on kaikki tällaisia kimalluksia. Sä saanko koskea sun rintaa? Et. Musta näyttää niin puheenvalta, ei pakko saada tää puku. Mä menen katsoa itelle punaisena, jotain. niin kuin, Punaisena joo. olisi ihana. Joo. Ja sit käsineeltä. Joo. Niin. Tommoinen dekoltee siinä. Dekoltee. On aika hyvä. Tää on hyvä valikoima. Mä menen katsoa itselleni jotain. Joo. Mä tuun sit kattoo mitä sä et löydy. Ai vitsi hei. Ja voisiko tästä tehdä sittenkin semmoisen shown, että mä olisin niinku joku ihana nainen ja sit mulla on vaihtusvaate niinku joka niinku se vitsin jälkeen. Et mulla olisi enää tää. Sit mulla voisi olla tää. Ja sit taas olisi tosi dramaattisessa tää. Tää kun passaisi mulle. Helena, kävisikö sun mielestä tää mulle?